2016 on Pertsaa-kilujuhlavuosi, eli Väinö Riikkilän lasten kirjan raakaastetut hahmot seikkailevat Kotkassa ja vuorovuosin Rauman kanssa ja järjestetään tämmöisiä Pertsa- ja kiluviikkoja. Ja nyt on meidän vuoro ja me laitettiin vähän isolleen, eli näistä tietyistä tapahtumista muodostuu tämmöisiä pojuja, mihin sitten kuntalaiset itse saa tehdä tapahtumia sinne väliin. Ja Kotkan kaupunki on tässä takana ja iso joukko taiteilijoita. Eli aktivoidaan myöskin sitten kaupunkilaisia tekemään, jos ei nyt itse taidetta, niin jotakin sellaista, millä haluaisi osallistua tähän juhlavuoteen.